Aleksi Virhidrusta terve. Tässä on Traale PM168J manuaalinen letkulihtin puristin. Puristimeen sisältyy Enerpacin valmistama käsipumppu, puristusmitan säätölaite ja 8 kappaletta vaihtoleukasarjoja. Puristimen käyttö tapahtuu niin, että ihan ensimmäisenä valitaan oikeanlaiset leuat. Leuvoihin on stanssattu numero, joka tarkoittaa leukojen pienintä puristusmittaa milleissä. Jos letkun puristusmitta on esimerkiksi 23,5, kuten tässä letkussa, asetamme puristimeen leuat 23. Sen jälkeen säätölaitteesta lisäämme tuon puoli milliä. Puristimessa on merkkivalo, joka syttyy kun puristus on saavutettu. Asetetaan letku puristimeen ja sitten pumpataan. Ja valo syttyy kun letku on valmis. Sen jälkeen avataan huoli. Leuat aukeavat ja letku on valmis.